17 vuoteen kolmas erä täydessä vauhdissa. Jyväskylä Kenttäohjaajat aloittaa erittäin vahvasti. Siellä viestiä vie Kaapo Kangas, samoin Lahden Ahkera, siinä rinnalla Joni Takala vie viestiä. Ahkera tällä hetkellä kärjessä. Myös ulkoradalla Espoon Tapia hyvin, kuten Janakkalan Jana. Hyvä Samuel! Tsemppiä Juhis! Anna! Janakkalan Jana, Espoon Tapiot ulkoradalla vahvasti. Ja Lahden Ahkera hyvissä asemissa. Tällä suoralla siirrytään sisäradalle. Jana Ahkera. Ja tällä hetkellä näyttää, että Ahkera ottaa piikkipaikan. Kaksi keltapaitaa siellä kädessä. Ahkera ja Janakkalan Jana. Kolmannet viestimiehet matkaan. Janakkalan Janalta lähtee Juuso Junnila. Lahden Ahkeralta Leevi Lyytinen. Tämä parivaljakko tällä hetkellä kärki pari. Jana kärkiparina, sitten nousee Jyväskylä, tällä hetkellä kolmantena, Oulun piiristä neljäntenä, viidentenä kenttäolot 58. Jankkulit matkaan, Lahti vaihtaa ensimmäisenä, Joonas Kanerva lähti Jyväskylä kenttäolot kakkosena, Miska Sundberg kolmantena, Janakkalan Jana, kaksi parasta varmuudella finaaliin. Kolmas aika vertailuun ja neljäs aika vertailuun. Ja etusuoralle tullaan tässä alkuerässä ja alkuerällä kiipillistä hiukan katsellaan sivuille, mikä riittää helpoille finaaliin. Lahden Ahkera vielä varmat finaalipaikat ja Natalina aika vertailuun. Ja toisen aikavertailun Oulun Pyrintä. Sitten pääkaupunkiseudun joukkue, kenttäolot 58, Espoon Tapio.